Joo, miten menee? Sosomi taas täällä. Ja tänään meillä on pitkästä aikaa täällä työn alla Offroad Mondeo. Te, jotka ette tiedä tätä projektia, niin meillä on tämmönen vanha perheauto, johon me ollaan laitettu isommat renkaat, leikattu kaaria auki, tehty kattohäkki, laitettu ledipaneeli. Sitten täällä on karjapuskuri, vinssi, pidemmät etujouset, takana on kuormajouset. Niin ja sitten totta kai traktorfläppi. Pitäähän sit on monen koliseva läppää olla täällä takana. Ja tää muuten jääty mulla yksi aamu, oli jäätynyt näin kiinni. Oli vähän laiska kulkemaan, mut se sitten pikkuhiljaa sit sulasi ja ampui näin. Ja sit se jääty näin. Pitäis varmaan laittaa vähän rasvaa tuonnekin. Mutta joo, tänään meillä on siis tarkoitus asennella vähän työvaloja. Nythän meillä on eteenpäin tuo ledipaneeli näyttämässä. Ja se on tämmönen kaareva, että se näyttää vähän sivuillekin. Sitten täällä on 3D-tulostetut piikit. Ja sitten meillä on täällä keulalla tämmönen pikkunen paneeli. Ja nyt meillä puuttuu siis tänne sivuille näyttävät valot. Nämä mä ajattelin laittaa nyt sivuille. Elikkäs luultavasti johonkin tähän näin. Joko näin, tai sitten näin. Eli jokaiseen tämmöiseen tappiin tulisi yksi. Eli tuohon yksi. Tuohon yksi. Ja sitten toiselle puolelle tietenkin. Ja joo, meidän olisi tarkoitus nyt pistää nämä paikalle. Ja sitten jos keritään, niin laitetaan myös lisää akkukonttiin. Mullahan on siis joku, onko se joku 30 amperitunnin akku keulilla. Niin se ei oikein kovalla pakkasella jaksa pyörittää. Ja sitten se rupeaa napsumaan, niin kuin tik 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 tik. Ja mä ajattelin pistää nyt ton lisää akun sinne, niin sitten ainakin jaksaa startata. Ja sitten kun meillä on vinssiä ja valoja, on täällä kaiuttimiakin ovissa ja vahvistimia sun muita, niin riittää sitten virtaa. Ja sitten täällä on tämmöset Ikean vetolaatikon kahvat. Ne on ollut kyllä hyvät. Mutta siis nyt olisi tarkoitus lähteä hakemaan vähän johtoa. Ja en usko, että releitä tarvii, koska ne oli 15 wattia kappale. Yhteensä 60 wattia. Eli se on varmaan joku, mitä 5 amperia. 5-6 amperia ottaa niinkö virtaa. Ja yleensä ne katkaisijat kestää joku 15-20 amperia. Niin mä en usko, että tarvii nyt minkäänlaista releettä väliin. Nyt siellä on sopivasti ainakin 1000 astetta pakkasta. Ja sitten Mondeon on saanut justiin sulotettua tänne. Miatalla en lähde nyt, koska se on kesäauto. Golfia ei ole katsastettu, joten nyt mennään sitten työautolla. Siitä mä en ole tehnytkään paljon videoa, mutta koitetaan nyt lähteekö se käyntiin, kun se ei ole lämmityksessä ollut. On kyllä kylmä. Lähteeköhän tää käyntiin? Lähe. Yes. No niin, nyt laitetaan lämpö päälle ja annetaan hetken se täällä sulaa ja sitten lähdetään kaupoille. Let's go. Ja kutistesukkaa ja sitten mitä muuta mä ostin. Niin mä ostin kaapelia tietenkin, sitä tarvitaan ainakin. Toivon mukaan nyt on kaikki tarvittavaa. Oho, onpa lintuja. Ei vitsi. Bro. Palot päälle. Lämmitin päälle. Paljonko teillä on muuten tallin peruslämpöä? Mulla on siinä johonkin 10 pintaa. Sehän on siis lattialämmöllä. Jokuhan luuli, että mulla on pelkästään tuo diisselilämmiti. Ja eikö se on siis. Mulla on lattialämmitys. Ja sitten mulla on näitä öljypattereita. 2 kappaletta seinällä. Ja niillä mä siis pidän nyt peruslämmöä. Ja sitten kun pitää tehdä jotain. Tai siis tuo 10 riittää tekemiseenkin. Mutta yleensä kun mä teen jotain, niin mä myös istun paikalla ja siellä on puhelinta. Niin silloin tahtoo tulla vähän kylmä, niin silloin mulla on tuo lämmitin päällä. Mutta nyt oikeastaan ruvetaan sitten asentelemaan noita valoja. Ja ehkä tuo akkukin, jos keritään. Katsotaan. Joten mä laitan ne nyt tuohon. Tai sitten toinen, että tähän alapuolelle. Tässä se voisi olla ehkä parempi. En tiedä. Mä vähän zoomailen ja mietin. Mutta siis vaikka mä laittaisinkin sen tänne ylös, niin se saa myöhemmin laitettua alas. Koska
Siinähän on vain yksi reikä. Katsotaan nyt, laitanko mä alas vai ylös. Ensimmäinen olisi saatu paikalle. Ei sitä vielä kiristetty, mutta se voisi olla tuossa. Näyttää aika hyvältä. Ja toinen sitten tähän. Ja mä en tiedä, että laitanko mä näin suoraan osoittaa sivulle vai pistänkö mä sille, että tää on takaviistoa. Ja sitten tuo etumainen on niinkö etuviistoa. En tiedä. Vänkärin puolella olisi molemmat kiinni, ja nämä on nyt tämmöset. Mä varmaan laitan ne niin, että tää osoittaa tänne etukulmaa, ja tuo osoittaa sitten niinkö takakulmaa. En tiedä, kyllä sopisiko ne paremmin tohon ylös vai alas. Pitää nyt pitää niitä hetken tossa ja näin. Mutta eipä tää ole muutenkaan hieno valo, vaikka miten päin laittais. Mutta ainakin se parantaa näkyvyyttä. Mä voisin tehdä nyt niin, että mä laitan tuolle kuskin puolelle nuo valot niinkö alapuolelle ja sitten vertaillaan, että kummin päin se voisi olla parempi. Joo, porataan tuonne reijät ja lyö lamput kiinni. Nyt on kuskin puolikin saatu kiinni ja ne on siis alapuolella ja vänkerin puolella ne on yläpuolella. Tää näyttää nyt tältä. Tuossa vähän ottaa kiinni tohon, mutta ei se haittaa. Olisiko näin parempi vai sitten näin? Heittäkää kommentteihin. Mä laitan varmaan nuo yläpuolelle, tai en tiedä. Vaikea päättää yhdet ledivalot. Mä laitan nyt jomminkummin päin, ja ne pystyy sitten kääntää, jos haluaa. Mutta heittäkää kommenttia, kummin päin teidän mielestä on parempi. Tää on vähän tämmönen hillitympi luukki, ja tuo on sitten full banger offroad luukki. En tiedä. Tää on kyllä koko autokin tämmönen full banger sitboxi. Mutta joo, en tiedä. Heittäkää kyllä kommenttia, miten päin laitetaan. Mutta nyt voitais vetää piuhat. Ja mulla on valmiina asennettu yksi katkaisija jo tuonne auton sisälle. Mä varmaan käytän sitä. No, aletaan johottaa. Ensimmäinen valmis. Se on aika huomaamatonkin. Kolvaukset alkais olla tehty. Eli nyt toi on kalanpulta vetästy piuhaa. Sitten siinä on juotettu liitos, kaksi pientä kutistesukkaa. Ja sitten on tämmönen iso kutistesukka vielä päällä. Ja siinä on vielä liimaa, niin sinne ei pääse sitten vesikään. Ja sitten täällä etunurkassa on kaikkien näiden lampujen liitoskohta. Eli tässä näin. Harmika oli vaan sinistä kutistesukkaa näin isoa. Mä heitän siihen vaikka vähän maalia päälle. Tai sitten mä vien vähän sähköteippiä. Mutta se on nyt tässä. Ja tähän tulee kaikki piuhat. Täältä se menee sitten tuolta verhoilualta sitten akulle.
Pitää vaan vielä laittaa ne siististi tänne vaikka kattotelineeseen kiinni. Ja sitten mä varmaan flippaan nuo ton puolen lamput tälleen alas. Niin kuin on tälläkin puolella. Niinkö näin. Piuhat alkaa olee aika lailla niputettu. Eli nyt kun katsoo tästä nopeasti, niin ei huomaa piuhoja. Mutta sitten kun katsoo tarkasti, niin voi sanoa, että mikä kaikista lampuista menee johon tuonne nurkkaan. Siellä ne yhdistyy ja sieltä menee nyt pellialle. Ja nyt mun pitää sitten vetää tuolta pellialta johto sisälle. Ja mulla on täällä valmiina katkaisija ylimääräinen, mitä mä voisin käyttää siinä. Olikohan tuo muuten alustavalojen katkaisija? Mulla olisi alustavalokki täällä. Pitäis vaan kytkeä taakse akku, niin nekin sais toimimaan. Mä silloin joskus tein monikanavalla videon. Mä asen siellä alustavalot tähän. Minkähän näköiset ne olis nyt, kun on korotettu tää auto. Vois kyllä loistaa aika hyvin lumella. Voitais nekin herätellä jossakin välissä. Mulla oli kyllä täällä yksi katkaisija täällä varastossa. Tuolla on yksi katkaisija. Tää kestää 30 ampeeria. Ja nuo vie suurin piirtein joku 5-6 ampeeria. Näin karkeasti veikattuna. No täällä on mulla kyllä toinen katkaisija. Ja mulla olisi kyllä tässäkin yksi katkaisija. Tämähän on passovahvistimien heräte. Eli tässä mulla oli joskus passoseinä tässä autossa. Oli 8-15 tuumasta supparia. Sitten oli 4 semmoista miehenpituista lankkua. Ei aivan. Semmoista minimiehen lankkua. Volsalle terveisiä, se tietää mistä mä puhun. Ja joo, mehän voitais tuohon pistää kyllä nuo työvalot. Töivalot. Ei vielä käynnisty. Mutta kohta käynnistyy. Otetaan täältä vähän lukkoöljyä, se on ihan hyvä. Lubea. Eli liukastetta. Pistetään nyt vähän tähän kaapeliin liukastetta, niin saadaan se tuolta läpivennistä läpi. Tuntuu menevän. Olisikohan täällä meidän johto? Löytyy. Nyt sitten vetästään tää tuonne keskikonsoliin ja kytketään siihen katkaisijaan. Nyt on johto kytketty katkaisijaan. Nyt sitten mankka takas kiinni. Sen jälkeen sitten kytketään se akkuu, laitetaan sulake väliin. Sitten voidaankin testata, että lähteekö valot päälle. Toivottavasti me ollaan kaikista nyt kytketty plussa ja miinus oikein päin. Edissähän se ei haittaa, vaikka se on väärinpäin, mutta silloin se ei sytyy, joten tavallaan haittaa, mutta lediähän se ei riko, vaikka se on väärinpäin. Kyllä mä tietääkseni laitoin väri väriin, mutta sen näkee sitten, kun napataan tuosta katkaisijasta päälle. No niin, nyt on tehty kaikki kytkennät loppuun. Eli nyt menee akullekin johot. Ja nyt kun mä pistän sulakkeen kiinni tonne keulalle, niin toivon mukaan kaikki valot syttyy, sulake ei palaa. Mä pistän teet tuohon hyllylle ja käyn kytkeen sulakkeen kiinni. Nyt menee sulake kiinni. Syttyy. Syttyköhän kaikki? Eli tuossa on valo, tässä on valo, täällä on valo ja täälläkin on valo. Hyvä. Enää pitäis vaan säätää. Mä en vaan tiedä, saanko mä tätä tarpeeksi alas tälleen, koska se ottaa tuohon lamppuun kiinni. Pitää katsoa, miten sais nuo säädettyä. No, laitanpa valot pois, niin nähdään vähän paremmin. Kyllähän se valottaa. Ja nää oli semmoset pistemäiset valot. Tallissa näyttää vähän huonosti, koska näyttää tuon seinään vaan ton pisteen, mutta aika hyvin kyllä valasee. Joo, mä katsoin äsken, niin en oikein videolla näytä miltään. Mutta valaisee kyllä aika hyvin, jos ei kameran kautta katoo. Nyt mä en oikein voi säätää niitä mitenkään, koska täällä tallissa on ihan turha säätää niitä. Mä en ajatellut lähteä tänään mihinkään. Mä säädän ne sitten, kun menen jollekin pimiälle metsäreitille. Otan vaikka 13 milliä avaimen mukaan, niin saa sitten säädettyä vähän. Vielä pitäisi laittaa varmaan peruutusvalot, koska näillä ei enää mitään. Pari valoheitintä tähän, tai jotain. Heittäkää ehdotuksia. Sitten liftkitti. Eli korotussarja, mitäs muuta. Niin ja sitten mun pitää tuolle sisustalle tehdä jotain. Siellähän ei ole mitään verhoiluja katossa tai takana. Mä ajattelin, että jos mä olisin maalannut sen koko kaikki ne pellit, mitkä näkyy. Vaikka jollain harmaalla sävyllä, ehkä tämmöselläkin, en tiedä. Mutta tää video on hyvä lopettaa tähän. Eli paina tykkää, jos tykkäsit. Jos haluat tilailla lisää videoita, niin tilaa lisää. Ja me nähdään taas seuraavan videon parissa. Se on tältä erää taas. Moro!